Hyökkääjä Kai Kantola, tervetuloa takaisin Kuopioon ja Kalpaan. Millainen fiilis on palata tänne? No jos pystyn sanoa, niin ja hemmetin hyvä fiilis kyllä olla takaisin ja kiva olla takaisin täällä Kuopiossa. Talon tavat ja ihmiset on sulle täällä jo ennestään tuttu ja minkälainen vastaanotto tuolla Kopissa oli? Joo, ihan niin kuin, että olisi kuulunut jo tähän porukkaan. Että tota, aika monet kyllä on pelannut tuossa Kopissa ja tuttuja kavereita ja näin, niin ihan loistava vastaanotto oli. Mitä vaihtoehtoja sulla oli joukkueiden suhteen, mikä toi sut takaisin just Kalpa? No tietysti tuossa oli se tryoutit Tepsissä ja näin, ja tota, vähän tuli semmoinen vaihtoehto, että olisi kyllä tähänkin kyllä paikka, että tota, puhuttiin siitä ja se vaan toimi näin ja näillä mennä. Mitä pyrit tuomaan mukanasi tuohon Kalpan pelaamiseen? No yritän olla se sama vanha minä, että tota, maali edustaa pelaamista ja kova fyysisyys ja kova yrittämästä koko ajan. Olit tänään joukkueen mukana ensimmäistä kertaa jäällä, miltä treeni maistui? Joo, siis ihan kiva, niin kuin sanoin, että tota, kiva olla takaisin ja tota, ihan treenikin oli tuttukin. Keskiviikkona sitten edessä paluu Kalpakokoonpanoon, millä fiiliksellä keskiviikon vieraspeliin lähdetään? Joo, no hyvällä fiiliksellä ja semmoinen pikku tietty tota, jännitykseen, mutta tota, se on just hyvä juttu ja tota, eiköhän näillä mennä.